edunvalvontavaltakirjalla voit määrätä siitä, kuka hoitaa sun asioita siinä tilanteessa, kun et enää itse kykene, esimerkiksi heikentyneen terveydentilan johdosta. Edunvalvontavaltakirjan tekeminen on suositeltavaa ihan kaikille. Ja valtuutuksen tekemällä voit todellakin itse määrätä ja päättää siitä, kuka hoitaa sun asioita siinä tilanteessa, kun sä et enää itse siihen kykene. Edunvalvontavaltakirjan perusteella ei lähtökohtaisesti voi suoraan myydä tai lahjoittaa valtuuttajan omaisuutta. Jos näin halutaan tehdä, nämä tulee tarkasti kirjata tähän valtuutukseen. Juttele ensin henkilön kanssa, kenet haluaisit valtuuttaa, ja pyydä hänen suostumusta. Ja sun täytyy jutella myös kahden muun henkilön kanssa, koska tässä täytyy olla myös varavaltuutettuja. Ja kun olet saanut heidän suostumuksen, niin pyydä heidän henkilötiedot ja varaa sitten aika tänne pankkiin. Ja sitten me laadimme täällä pankissa sinulle tämmöisen yksilöidyn sinun tarpeisiin sopivan valtakirjan. Ja tämän valtakirjan hinta vaihtelee ja se on noin 200 euroa.